No niin, taas on vähän edennyt suunnitteluasteella. Moottori on varmaan aika lähellä sitä lopullista sijoituspaikkaa. Tässä nyt just mietin kopin ja tuon moottorin tuenta tähän samalla. Tässä koppi on vaan tuossa lattarautien päällä takapäästä. Etupäässä on nuo kumipuslat ja nämä on Focuksen etualatukivarren puslat ja sitten ihan perus 22 traktorissa sun muissa käytetty tappi. Tämä olisi tarkoitus tähän näin puolta tänne jää kumien varaan sekin. RHS loppuu, vaan pitää käydä lisää. Se on vähän mallina tossa, että tuo tonne ylös asti ja siihen kylkee sitten tuohon lattaa ja vähän sivutukkeen, että saa tuo vähän latikon kannakkeja. Ja sama sitten toiselle puolelle tuonne pikkusen kallella nyt. Ja alapäätä mietin tässä, helpompihan tää olisi hitsata tähän, mutta aika paljon tuo estettä tähän, jos joutuu purkamaan tai huoltamaan tai mitä tahansa, niin jos siinä on tuossa kiinteä pystyrauta, että nyt varmaan tähän on tulossa vielä lattarauta tukemaan tätä keinun lovea. Varmaan tähän nyt tähän latta, tähän niin kuin koteloijan. Tähän läpi pultti ja sitten päälle yksi, että se tulisi niin kuin yhdellä läpipultilla ainakin alta ja yhdellä tuosta tai tuosta, vähän nyt riippuu kummin päin. Mutta sama sisäpuolelle tulee kanssa lattarauta-tuki tuohon. On tuolla 200 lattaa, niin tähän aika hyvin mennä, että pystyy nämä. Ja sitten sisäpuolelle vaakkaa se 200 noiden palkkien päälle, niin se menee aika mukavasti tuohon semmoinen pieni vahvike siitä. Se aika hyvin sittoo silloin tämän rauvan ja sitten on samalla moottori ja kopi. Mukavan paketti. Pumput varmaan tulee ketjuvedolla. Tää on siis, ei ole minun alun perin suunnittelema tää pumppulaippa-systeemi, mutta tää on niin pitkälle viety, että sillä se nyt kannattaa itsekin tässä alkuun ainakin. Että pääsisi testaamaan kaikkia komponentteja ja miten se toimii. Siellä jää just öljynvaihtoonkin roppu tuonne, että se mahdollista. Vähän huonosti ampuu öljyt kyllä tuohon palkin päälle, mutta ei sille maha mitään. Ja sitten tässä tuli käytty vähän kotipaikalla latoja tönkämässä, niin sieltä löytyi tämmönen Volvo BM641 ylempänä hydraulisäiliö ja alalla polttoainesäiliö paketti, joka on aika reilu tämän kokoisessa laitteessa, että tuossa on aika lailla 100 litraa molemmat. Sinällään sattui tuuri, että tämä leveys on reilu sentin kappeampi kuin tuo takarunko, eli se mahtuu tuohon rungon väliin kyllä, mikä on sinällään tuuri. Sitä ei ole millään tavalla mitoitettu siihen. Tuo ihan tuli vähän yllätyksenä, että sillä on tommonen, mutta aika reilun käden muokkasta joutuu harrastamaan. Että nuo on vielä tosissaan noin hitsattu kauttaaltaan yhteen, että siinä on vähän työn sarkkaa, mutta on siinä ainakin materiaali, mistä lähteä tekemään. Se on ajatuksena, että polttoainetankki tippuisi tänne rungon väliin, jopa vähän alle. Jos näyttää, niin muokkaan sitä sen verran, että se on osittain tuolla öljypohjankin alla.
Semmonen. Katsotaan nyt. Ja sitten tähän päälle tuo hydrauliikkaöljysäiliö. Et se syyläri tietysti pitää sitten miettiä. Sitä ei oikein sinne taakse saa. Tässä nyt sinällään olisi sivussa tilaa jonkun verran tällä puolella, että se voisi olla yksi vaihtoehto. Mutta se on vielä tässä työn alla suunnittelu. Takavanteet ostin uudet. Ne on nyt samankokoiset kuin eessä, eli 9 kertaa 15,3. Jos siihen sitten ostaisi tuommoiset samanlaiset kumit päälle. Ne on nyt serkulla sorvauksessa. Sorvaskin jätetään tuohon navan sopivan kokoiseksi. On nyt samankokoinen tällä ja tuolla toisella puolella. Niissä on erilaiset navat. Vähän semmonen sekasikin. Penkkikin on samasta ladosta. Joku traktorin vanha penkki. Ei ole kiinni vielä, mutta tähän on etu-taka-liuku, että jos tuon tuosta päällystys, se on ihan hyvä. Ehkä jos vähän joutuu upottamaan tuohon lattiaan, ainakin se liukumekanismi, niin ei nouse pää ihan tuonne kattoon kiinni. Tänään kävin maalinkin hakemassa tuon runkoon. Se on mikään Normanderi 65, 60. Joku konemaali, 2 komponenttipolu uretanin maali. Ja musta tulisi nyt tuosta alarungosta, ehkä jopa kopista. Ja sitten tehosteväri, konepeitto ja jotakin muuta, niin keltainen tai oranssi nyt on tässä ajatteella, että sen saa nyt onneksi valita vielä tulevaisuudessa. Ensin oli tarkoitus tehdä keltaisessa kokonaan, mutta se oli vähän semmonen vähän vanhan tyylinen se keltainen. Oranssi, en tiedä, saa nähdä. Mutta musta nyt on joka tapauksessa tuo runko. Eipähän nämä öljyvuorot niin herkästi. Joo, eli kopin kiinnikkeet on takakiinnikkeetkin tehty nyt tuohon. On tällä niin pultattavat versiot, nuo pystytolpat tuossa ja siinä on samassa sitten tuo moottori etummaiset kiinnikkeet molemmin puoliin. Toisen päin kiinnike on kanssa tuossa muuten valmis, vaan tuo vaakarauta on tuossa nyt vaan väliaikaisesti, kun siihen tulee luultavasti sitten noita säiliöitä jollain tavalla kiinni, niin en vielä sitä lähtenyt tekemään. Mutta moottori leppää paikallaan. Sitä jo tuossa vähän puriin kattelin. Vähän imusarjassa pashaa ja samannäköistähän tuolla on vähän tuolla kannessakin. On puhtaampi tuo 4 ja startin käytin lattilla ja teistä sitten pyörii. Laitoin uudet Volvon kaapelit. Pyörittelin tuossa käsin muutaman kierroksen ja käytin venttiilikopaa irti ja laitoin sinne öljyä. Käytin suodattimeen irti, katoin, että siellä oli nestemäistä tavaraa. Laitoin sinnekin vähän long life-vitusta. Ja sitten muutenkin tuonne lisäsi öljy, kun oli aika alarajassa merkki. Käsin tosissaan pyöritteli sitä useamman kerran tuossa ja putsali paskat pois tuolta jakohihnan välistä.
Ja starttasinkin tuossa muutama kerran sitä. Ihan vaan niin kuin pirruttaa, että pyöriikö se. Ja siitä nyt tässä vähän innostuneena, niin akku on latingissa. Piuhat on valmiina. Tuossa on starttipiuha. Ja tässä on syöttöpumpu Soledadin piuha tuolla. Tässä on soppaa. Tankin otin tuosta aggregaatista, projektiaggregaatista. Siellä on löpöt valmiina. Huomenna käydät tuohon suodati. Ja vähän uutta letkua tuosta puuttunut. Lähinnä noita ylivuotoletkuja. Niin ne tuohon ja tankki roikkumaan ja löpöjä koneeseen ja kokeilla startata. Sanoisiko se mitä? Tää on niinku huhupuheiden mukaan noin 20 vuotta seissyt tää kone, että jännä nähdä. Kyllä nämä aika varmoja vehkeitä on, mutta ei niistä tiedä. Ja alun perin en tässä nyt ajatellut vielä, että ihan näin nopeasti tätä konetta rupesin starttailemaan, mutta nyt kun sen sai tuohon paikalle, niin iski polte ja sinällään se nyt olisi hyvä nähdä, että onko tämä käyntikuntoinen moottori ennen kuin tätä nyt hirveästi enempää tähän sovittelee, että voidaanko tällä jatkaa tätä projektia vai pitääkö keksiä jotakin muuta. Sitten jos se toimii, niin sitä on sitten mukava hyvillä mieli ruveta tarkemmin noita pumppuja laittamaan tuonne paikalle ja kaikkea muuta ruveta rakentamaan ympärille. Olemme projektissa niin sanotusti jännän äärelle. Katsotaan huomenna lähteekö se käyntiin. He.